Minna Kantin ja Marja Jotunin maski. No ne on muotokuvia, niin kuin näkee. Ja kun ne on teatterin tehty, niin mä ajateltiin, että se jotenkin sopii se maski-idea. Ei näistä ole siis valokuvia kunnolla, mutta nekin kuvat on kaikki, siihen aikaan käytiin valokuvaajalla. Ja sitten otettiin se nätti asento päävinossa ja ei mitään kuva ollut koskaan suoraan otettu. Mä tein luonnokset, ihan piirrokset, missä ne oli sijoitettu tänne seiniin. Ja ne jotenkin hyväksyi. Mä en tiedä sitä prosessia, mutta ne halusi ne. Ja sitten sen jälkeen mä muovailin kyllä savesta 3 kertaa pienemmät. Pitkä prosessi, siis koko kesä siihen mennä. Ihan niinku sanotaan 2-3 kuukautta. Ja silmissä on kyllä nyt siis oikean ihmisen silmät, niin se on pieni vitsi, että me laitettiin ne screenit silmiin. Mä jotenkin kuvittelin sitä, että kun Minnan silmissä näkyisi jotakin tulen lieskeitä tai liikkuva kuva, mutta sitten kohtalo olikin toiminut ja yksi silmä oli rikki. Tai siis semmoinenkin ajatus oli, mä voisin kertoa sen, että mä ajattelin, että siellä olisi niinku liikkuva kuva, eli ne silmät vähän katsoisi sinne sun tänne. Mutta ison pelko oli se, että jos ne sitten ei olekaan synkronissa, niin et siinä mielessä Turhat on tosi hyvä, että me saatiin niitä sävyjä, mitkä sopi tänne, kuten myös sinne toiselle puolelle. Jos ajattelisi jostain muusta materiaalista, niin se olisi yhtä värjäämistä. Se on kuitenkin aika maalauksellista, siis mitä sävyjä mihin laittaa. Se on aika iso vapaus, jos sitä materiaalia on paljon kädessä ja ne sävyt pystyy laittamaan. En mä oikeastaan mistään muusta pystyisi tekemään. Me ollaan tätä toistettu useaan kertaan, että meillä on ollut ilo ja kunnia tehdä Villun kanssa työtä ja me ollaan todella ilahtuneita siitä, että nämä tulokset ja lopputyöt on todella taiteellisesti korkeatasoisia ja upeita töitä.